Ja kyllä, kun siellä ei ole sitä istukäskyä uudestaan, niin silloin lähdetään suoraan seuraavaan. Joka on keskittyneellä täällä suoraan liikkeelle maan. Ja siinähän on siis sallittava käyttämään. Se on ihan ylös. Ja taas lähtee suoraan maan. Käännetään oikeaan, tehdään kyyti edessä, tämä on suuntaan. Ja sitten meillä on täällä taas niin kun katsotaan kylttiä, niin koira eteen istumaan. Yksi askel peruuttaen istu, eli askel, istu. 2 askel.